Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tästä Lonely Urbani. Tänään mä oon täällä niin sanotusti kuvausreissulla ja tarkoitus olisi mennä tonne rannikon suuntaan. Suurin piirtein Vaasa-alueelle johonkin päin. Ei vielä tiedä, että mihin tässä törmää. Mutta tässä matkan varrella tuli tämmönen mielenkiintoisen näköinen paikka. Tosin luonto ja ihmiset on sitä aika lailla murjonut, mutta on tässä jotain niinku ihmeteltävää. Mut sen kun me tää lähtenä, niin lähdetään katsomaan. Noin, saatiin toi vaikea alku tästä pois. Eli meikäläisen vahva veikkaus on, että kyseessä on vanha vesivoimalaitos. Ja sähköhän tällä on varmasti tuotettu aikanaansa. Ja tuossa näyttäisi olevan semmoiset röörit ja systeemit, että siellä alla saattaisi olla turbiinien paikat. Ja tuosta on noussut joku akselisysteemi, mikä ikinä nyt on ollutkaan. Ja vesi on antanut siihen voimansa. Ja tuosta noista reiistä on mitä ilmeisemmin sitten mennyt voima-akselit sisään ja pyörittänyt sitä sähkömyllyä. Katsotaan näitä tästä ohi menne. Että mitään niin kuin tietoa mulla ei ole tällaisen voimalaitoksen toiminnasta. Että mitähän ikinä tuonkin rattaan tarkoitus on ollut. Että onko tässä ollut niitä rattaita sitten enemmänkin ja kuinka se on oikein toiminut. Kun tää on vähän erilainen mitä mä oon nähnyt. Ja paljon tommosia pieniä rööriä, mihinkä voi tipahtaa. Siinä päällä on ollut joku vimpain kiinni. Tiedä sitten, että mikä. Mutta on se niinku jykevästi ollut paikallansa. Tästähän saa mitä mainioimman keskiviikkovideo. Mielenkiintoinen paikka sen puolesta. Vaikka onkin tosiaan vähän tämmöisessä heikossa hapessa. Siinä näkyy itse laitos, että tuolla on varmaan ollut se sähkömylly paikallansa. Kanava, tai sitä ei tiedä, että tällaisessa paikassa on voinut olla vuonna miekka ja kivi aluksi tämä jauhomyllysysteemit ja sitten on tullut sähkötuotantotilalle. Mene ja tiedä. Käydään tuolta alhaalta vilikaasemassa, niin pääsee vähän kikkailemaan. Se on niinku joku bunkkerin suuaukko. Katsotaan käykö. Tämä näyttää vähän sellaista lipooselta, mutta... Ei se ollutkaan bunkkeri. Tuollekin näyttäisi olevan joku oviaukko. Olisikohan tässä ollut sitten, tästä olisi niin kuin sivusta juoksutettu vettä pois, jos sitä on ollut oikein reippaasti. Tämä kumminkin on sellaisen joen varressa, että täällä on aikamoisia tulvia keväässä. Vai olisiko tuossa ollut joku rakennus? Tiedä sitä. Käydään täällä vilkaisemassa. Eipä täällä oikein mitään erikoista ollut. Betoninen rakennusta äkkiä voi sanoa, että tää on jotakin 50-60-luvun pytinkiä. Siinä on kanavaa tuettu vähän reippaasti betonilla. Vesi ei nyt tällä hetkellä oikein täällä kovin vahvasti virtaa. Ai että. Onkohan nämä yleensä liukkaita tämmöiset paikat?
Siitä on aika lailla virta syönyt tuolta pengertä. Varmaan sen takia nuo kiveyksetkin tippunut tänne jokeen, että on ollut tuolla ylähän. Mut katsotaan kuinka täällä käy. Koski kohisee, vaikkei siinä paljon vesi virtaakka. Mistähän mä pääsen tuonne? Ois se tietysti tänä vuonna ei oo tullut uimas oikein käytyäkään, niin tällaisessakään paikassa ei halua mennä uimaan. Sen verran vahvasti mä epäilen, että tuossa kolossa on ollut nämä turbiinit. Ja olisiko ne ollut tuossa, miksi tämmöistä paikkaa nyt sanotaan, että kun no sanotaanko sitä turbiini altaaksi. Mikähän kömmeli täältä löytyy? Ei tiedä. Pian se selviää, kun jää suoraan vettä niissä. Täällä on kyllä tämmönen oikein rosvoroopen tämmönen ryövärikuoppa. Ja mulla on vahva veikkaus, että tuossa purkis, niin siinä on tämä keokätkö. Se on vahva veikkaus. Käydään vielä tuossa ylhäällä vilkaisemassa tuota itse päälaitosta, mutta mä en oikein usko, että siellä välttämättä mitään on niin oikein ihmeellistä, mutta pian me se nähdään. Kokeillaan taas tuota, niin käykö tässä hetken päästä huonosti. On ne liposen näköisiä. Jos vetää semmosen ryytloitan. Oi että, hienosti. Se meni upeasti tuosta, että heila. Enkä edes kaatunut. Vois kyllä jonkun verran voin ottaa kipiä, kun tommoseen terävää kivenkulmaa olisi polvi raapas. Noin ikkä. Tää on yksi tommonen, mitä mä muistanut näyttää, että joku tollanen hökötys. Nyt on vaan sellainen tiukka paikka, että menisikö tosta vai kikkailisko. Ei viitti kikkailla. Tästä tuli jo tehtyä kaiken maailman. Tämä on kyllä totaalisen tyhjä. Siinä on jollekin laitteelle peti ollut. Katsojista löytyy varmasti tietoa tämmöisestä sähkövoimalaitoksesta. Maalanemaskin täällä on käyty. Kyrö. Siinä on ollut sähkökaappe. Näköjään kaikki mahdolliset siitä viety pois, että tässä ei ole semmosia levyjä, mitä tota ne siinä yhdessä voimalaitoksessa oli niitä marmori- tai graniittilevyjä, mitä ne ikinä olikaan. Ja täältä löytyy rillikatos.
hetki aikaa taidettu grillailla. On ainakin kestävät seinät grillikatoksessa olla. Toi on pakko. Oispakaalia. Oispakaalia. Kyllä. Mennään tuosta rööristä, että heilahtaa pihalle. Ai, nippa nappa mahtu. Lamppu päällä. Mistä mä saan sen pois? Noin, kun se lamputtaa suoraan silmä. Mut tässä oli tämmönen paikka teille keskiviikkovideoksia. Katsotaan sitten, että mitä videoita lauantaina ilmestyy. Mut sen kummemmittain lätinöitä, niin se on morjens ja nähdään seuraavalla videolla.